Muistatko vielä sen hetken, kun aloit kirjoittaa ensimmäistä omaa kappaletta tälle uudelle levylle? Missä olit ja mitä tavalla, mikä synnytti sen fiiliksen ja millainen se ylipäätään oli tehdä ensimmäistä kertaa täysin itse? Me tehtiin Markus Haulussin mukana koko ajan säveltämässä ja meillä on ollut, biisit on syntynyt silleen, että niitä on sävelletty samaan aikaan ja siinä on käyty sitä tarinaa läpi. Ja näin. Et meillä on niinku, me alussa tehtiin silleen niinku erinäisiä semmoisia hahmotelmia kappaleista, että mihin mennään, bla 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 bla. Mutta me ei osaa silleen sanoa yksittäistä kertaa, että milloin se tavallaan sitten alkoi, koska meillä oli semmoinen niin sanottu kelluntavaihe tosi pitkää siinä. Että käytiin asioita läpi ja mietittiin, että näin. Niin että me ei osaa sanoa sitä, me muista sitä ensimmäistä hetkeä, että milloin se on niinku käynyt se, että me ollaan konkreettisesti tehty valmiiksi joku. Mutta sen me muistan, kun me konkreettisesti eka kertaa laulettiin demo silleen, että me lauloin sen. Se oli niinku, meillä oli valmiina siinä vaiheessa niinku varmaan 4 biisiä, siis demoina niinku versioina. Ja se eka kertaa, kun laulettiin se sit siihen ja sit me jouduin kuuntelemaan, niin se oli niin kummallinen hetki. Me makasin sikioasennossa ja Markus meni sanoa kaverille, että kattokaa nyt, se makaa tuon sikioasennossa, kun se järkytty niin kovin. Et se oli vaan, se tuntui niin oudolta kuulla, että siellä laulat jotain sellaista, mikä on sinulta itseltään tullut ja kuulla se vielä. Ja se on pelottavaa tavallaan, että sä kuulet itse itseäsi. Oh, taas vaikea selittää, mutta se tunne oli aika mahtava. Mutta se oli silleen, että aluksi koltiin, että ei tässä tule yhtään mitään nyt, niin se oli päivässä ohi myöskin, että me ei saisi käsiteltyä. Ja nyt tuntui ihan mielettömän hyvältä totta kai, ja se laulaminen tuntuu hyvältä, mutta sen kuuntelu oli aluksi vaikeaa. Mikä on siinä, että jos jostain outoa kuunnellaan nyt suomen kielellä, niin me ymmärrän ihan täysin, että se voi olla vähän outoa kuulosta. Miltä se tuntuu silloin näyttää niitä omia tekstejä kenellekään, vaikka teittekin siinä samalla, niin oliko siinä missään vaiheessa semmoista pientä epäilystä, että pystyykö tätä tekemään itse? Ja se oli, siis siinä voi niinku just Markukselle sanoa, että miten hienosti se teki. Hän on tehnyt kuitenkin 20 vuotta jo musaa ja näin, että miten se osasi sen hyvin, että minulle ei tullut missään vaiheessa semmoista nolo juttua hänen kanssaan. Että se oli tosi sellaista niinku helppoa niinku niiden asioiden, että se ei niinku kritisoinut silleen. Tietysti tulee, että pitäisikö tämä sanoa tällä tavalla, niinku tämmöistä hommaa, totta kai, mutta mulla ei tullut mitään häpeämisen kohtaa siinä vaiheessa. Sitten tietenkin, kun ne kappaleet oli valmiita, niin esitellään sitten jollekin muulle. Niin ne oli jänniä hetkiä, varsinkin niin kuin esimerkiksi bändille soittaa eka kertaa. Ne tiesi, että me ollaan tekemässä, mutta ne odottiin, että milloin ne saa kuulla jotain valmista. Niin se oli enemmänkin se jännittävä hetki. Mutta ei, kato, me oli jotenkin osasin niin hyvin silleen, että me pisti itselleen semmoiseen kuplaan, niin en osannut hävetä mitään sello. Onko tällä uudella levyllä jotain tiettyä teemaa? No ei ole tehty teemalevyä, levyn nimi on Paperimiehen tytär. Mielestäni se kattaa aika paljon ja kappale, tämä sinkku on Paperimiehen tytär, että se tavallaan minusta kiteyttää tietyllä tavalla tämän levyn teeman. Mutta ei meillä ole silleen, että meillä on niinku käsitellään asioita sitä kantilta, miten mie näen maailman. Mites toi, oot varmasti saanut paljon palautetta ihmisiltä, niin miten ihmiset on ottanut vastaan uuden Hannan? Yllättävän hyvin. Tietysti mitä jännitti se, mutta kyllä toi suomen kieli tietenkin tässä maassa on aina se oma kieli on oma kieli, että siitä on tullut hyvä palautetta näin, että mahtavaa ja näin. Ja tullut itse asiassa niin yllättävän paljon sitä, koska nyt naurattiin, että mulla olisi silleen niin paljon ihmiset sitä tullut sanomaan suoraan, että voisit se nyt tehdä suomen kielellä. Tai voi olla, että me en ole kuunnellut sitä, että se on mennyt vaan ohi korvien. Sekin voi olla mahdollista. Mutta yllättävän hyvää on tullut. Tietysti meidän paljon käy katsomassa missään silleen, että missä voisi pahaa ollakaan, kun mennään siinä oikeastaan mitä järkeä. Mutta ihan hyvää on tullut palaute. Palautetta on tullut. Mediassa aika paljon puhuttiin, että nyt tulee iskelmälevy. Tuleeko uusi levy olemaan suomalaista iskelmää? No mie en oo missään vaiheessa ajatellut, että se olisi iskelmää. Et sen takia minut niinku vähän nauratti se, että mistä se oli niinku pongattu se, että Hanna tekee iskelmälevyä. Mutta iskelmähän ei ole huono asia. Mutta en mie näkisi, että tämä levy, no kuulette tuon keikan, niin ei ne minun mielestä niinku iskelmää ole. Enemmän mennään sellaiseen, että kyllä me niinku poppia enemmänkin tehdään. Mutta iskelmäkin on niin laaja käsite ja niin on poppikin. Mutta minun mielestä me tehdään suomenkielistä musiikkia. Ei se hirveän vierasta ole. Et kyllä myös tuntuu, että me sieltä tunnistetaan kyllä, kun noita kappaleita lähdetään kuuntelemaan kohtaa. Miten sä ajattelet, kun mediassa tosi paljon kotimainen musiikki, suomen kielellä laulettu melodinen pop luokitellaan iskelmäksi, niin onko ihmiset tavallaan vaan omaksunut, että suomalainen pop on tavallaan niin kuin suomalaiselle iskelmä? En tiedä, vaikein kysymykseen, että miten se nykyään menee. Et nehän me hirveästi yhdistyy, että jos aikaisemmin on niin kuin semmoinen selkeä vanha iskelmä, niin kuin ikivihreät ja näin, ja sitten on selkeä poppi. Mutta sitten siinä välissä on niin kuin sitä
se on niin häilyvä raja tavallaan tuntuu olevan nykyään, että mikä on sitten iskelmää näin. Vaikea sanoa.